Mutta tosiaan tervetuloa TechBoostin teknologia-esittelywebinaariin, missä olisi nyt tosiaan sitten ajatuksena, että projektiin osallistuvat korkeakoulut esittelevät vähän näitä teknologioita, mitä projektin parissa ollaan yritysyhteistyössä tehty. Minä olen tosiaan Risto Ojala, apulaisprofessori mekatroniikan puolelta Aalto-yliopistosta ja toimin tässä tietyllä tapaa hostina tässä tapahtumassa. Ja mitäs tosiaan tämän päivän tapahtumassa ollaan näkemässä, millä agenda näyttää. Aloitetaan sillä, että ihan pikkusen puhutaan yleisesti, että mistä projektissa on kyse. Sen jälkeen siirrytään mobiilirobotiikan aihealueeseen, keskustellaan, käydään läpi kaksi esitystä mobiilirobotiikan teknologioista, joita projekteissa on kehitetty. Meillä Daniel Korhonen Metropoliasta kertoo heidän räätälöidyistä mobiilirobotiikkaratkaisuistaan, tämmöistä Sewer-botista, ja Aallon puolelta meillä sitten Hari Prasamt kertoo englanniksi tämmöistä LIDAR-pohjaisesta paikannuksesta mobiiliroboteilla. Ja mobiilirobottien jälkeen siirrytään siellä sitten suunnilleen 12.40, aikataulu ehkä pikkusen saattaa liikkua, mutta aletaan keskustella sitten enemmän robotiikasta valmistuksesta, tämmöistä perinteisemmästä teollisuusrobotiikasta. Ja siellä Jyrki Latokartano Tampereen yliopistosta kertoo vähän heidän yhteistyörobottikehityksestä. Vesa Rahkolin Oulun ammattikorkeakoulusta kertoo kobottien hyödyntämistä termisessä pinnotuksessa. Ja sitten Hämeen ammattikorkeakoulusta Alireza Zourmand englanniksi taas esittää ja kertoo vähän lisää kobottien hyödyntämisestä ihmistyöläisten apurina. Ja lopuksi sitten hieman otetaan tekoälyä mukaan Tampereen ammattikorkeakoulusta. Juha-Matti Järvi kertoo meille 3D-sisällön generoinnista tekoälyä hyödyntämällä. Ja tosiaan kaikki nämä mainitut esitykset tässä niin on 10 minuuttia pitkiä ja loppuun on sitten varattu 5 minuuttia kysymyksille keskustelulle. Toivotaan aktiivista keskustelua, eli sieltä mielellään yleisön puolelta mitä ikinä onkaan mielessä, niin kysykää ihmeessä. Tapahtuma tosiaan nauhoitetaan, mutta jälkikäteen kun nauhoite julkaistaan, niin sitten nämä kysymys- ja keskusteluosiot poistetaan, että jäljelle jää pelkästään nämä esitykset. Mutta eiköhän näillä eväillä liikuta eteenpäin ja keskustella pieni hetki siitä, että mikä tämä meidän TechBoost-hanke tosiaan on. Eli kyseessä on tämmöinen 6 korkeakoulun verkosto, vähän näin niin kuin valtakunnallisesti, jossa pyritään sitten tekemään enemmän yhdessä teknologiakehitystä ja mikä ehkä oleellisempaa tekemään enemmän yritysten kanssa yhteistyötä. Eli meillä on tässä mukana myös sitten 30 kumppaniyritystä, kullakin korkeakoululla 5, ja tarkoitus olisi yhdessä yritysten kanssa sitten kehittää ja ottaa käyttöön uusia teknologioita, etenkin just painopisteinä tämä robotiikka ja tekoäly, niin kuin tuosta puheenvuorokattauksesta jo nähtiin. Ja pääpaino on tosiaan PK-yrityksissä, tähdätään luomaan kasvupotentiaalia PK-yritykselle. Mukana on myös sitten vähän suurempiakin yrityksiä, mutta tosiaan pääasiallinen paino PK-yrityksissä ja korkeakoulujen yritysyhteistyössä PK-yritysten kanssa. Ja tosiaan eli 6 korkeakoulun verkosto, eli mukana oli siis Aalto-yliopisto, Metropolia, Hämeen ammattikorkeakoulu, Tampereen yliopisto, Tampereen ammattikorkeakoulu ja Oulun ammattikorkeakoulu. Tässä samalla kun tehdään näitä kehitysprojekteja, niin samalla myös sitten toki syvennetään keskinäistä yhteistyötämme korkeakoulujen välillä, opitaan toisiltamme ja hieman benchmarkataan sitä, että millaisia malleja meillä löytyy yritysyhteistyön toteuttamiseen ja fasilitointiin. Ja projektin kokonaisbudjetti on tosiaan 1,8 miljoonaa, joka tulee sitten ELY-keskuksilta alueellisena kehitysrahana. Näin.
Ja jos hypätään ensimmäiseen aihealueeseen, joka oli tämä mobiilirobotiikan teknologiat, mä pikkasen pohjustan aihetta ennen kuin päästään nämä meidän esiintyjät vauhtiin. Eli mitä täällä mobiilirobotiikan puolella kuuluu ja mitä tapahtuu, niin viime aikoina mobiilirobotiikkahan on kehittynyt aivan valtavasti. Eli meillä alkaa olla sellaisia mobiilirobotteja käytössä, mitä on saatavilla tehtaan lattialle ilman että täytyy olla asiaan täysin erikoistunut yritys tai valtava toimija. Toki painopiste selkeästi näiden käyttöönotossa vielä on isoissa teollisuuskomplekseissa, mutta erilaisia ratkaisuja, ketterämpiä ratkaisuja löytyy jo. Ja mobiilirobotit nyt vaihtelee, ne voi olla tällaisia Mirrin tyylisiä sisälogistiikkarobotteja tai erinäköisiä itsestään liikkuvia pinokuormaajia ja toki sitten myös ulkona liikkuvia erilaisia työkonemobiilirobotteja kasvavissa määrin kehitetään ja koitetaan tuoda markkinoille. Vaikka näitä alkaa jonkun verran jo olemaan näitä mobiilirobotteja, niin silti teknistä kehitystyötä riittää aivan valtavasti siinä, miten näiden ratkaisujen toimintavarmuus, tehokkuus ja käytettävyys saataisiin sellaiselle tasolle, että nämä saataisiin laajamittaisesti käyttöön. Ja pääasiassa teknologiat ehkä näkyy vielä kuitenkin prototyypeissä ja suurilla toimijoilla, mutta alkaa sitten myös tavallaan tyypillisemmille konepajoille pikkuhiljaa myös levitä. Tästä tällaisena case-esimerkkinä Stera Technologiesilta esimerkki, miten he on ottanut mobiilirobotiikkaa käyttöön. Eli he on ottanut tänne sisälogistiikkaansa sitten näitä Mirrin kuljetusmobiilirobotteja. Ja idea on pitkälti se, että kokoonpanossa, kun työntekijät tarvitsevat sitten lisää komponentteja, niin heillä on tabletti, mistä sitten näppäillään, että mitä komponenttia tarvitaan, kuinka paljon, ja siitä lähtee sitten viesti eteenpäin, ja trukin kuljettaja käsittelee tilauksen ja pystyy sitten jakamaan niitä tehtäviä sille mobiilirobotille. Eli siinä, missä ennen vanhaan on ollut täysin trukin kuljettaja hoitanut kaikki lähetykset, niin nyt on sitten robotti avustamassa ja hoitamassa osan niistä kuljetuksista. Joo, ja pikkasen siitä, että mille tämä mobiilirobottien teknologia sitten näiden kehityksessä näyttää, niin mobiilirobotit teknologisesti, niiden toiminnallisuudet jaetaan tyypillisesti 4 osa-alueeseen, näin englanniksi perception, localization, planning ja control. Ja tuolla perception puolella sitten viitataan siihen, että miten se mobiilirobotti antureillaan havainnoi sitä ympäristöä. Lokalisointi, localization viittaa siihen, että miten robotti määrittää omaa sijaintiaan. Tämä planning viittaa siihen, miten robotti suunnittelee sitä reittiään, ja control tarkoittaa sitten taas sitä, miten se alimmalla tasolla robotti kontrolloi niitä aktuaattoreitaan, tyypillisesti renkaita. Ja tämä arkkitehtuuri on sitten sellainen, mitä siinä mobiilirobotin itse robotiikkakehityksessä usein sitten parannetaan tiettyjä osa-alueita ja suunnitellaan toiminnallisuuksia tämän pohjalta. Ja ja ehkä vielä, että mikä sitten, mä sanoin tuossa aiemmin, että mobiilirobotiikka on ottanut viime aikoina aika isoja edistysaskelia, suuria harppauksia eteenpäin. Tässä ehkä pohjalla on pitkälti tämä havainnointikyvykkyyksien ja paikannuksen parannukset, mitä on saatu viime aikoina sitten erilaisilla, meillä on parempia antureita, halvempia antureita ja aika paljon edistyneitä prosessointialgoritmeja ja tekoälyä ymmärtämään sitä, mitä robotin ympärillä tapahtuu. Ja tästä nyt tällaisena esiin nostettuna kamerat, varmasti kaikille tuttuja. Tuossa vasemmalla näkyy vähän esimerkkiä, miten kameralla voidaan sitten vaikka tunnistaa lattiaa tai sitä ajettavaa aluetta, missä robotti pystyy liikkumaan. Ja oikealla ylhäällä sitten näkyy vähän tämmöistä LiDAR-teknologiaa, eli tämmöisiä laserskanneri 3D-pistepilviä, kun se robotti skannaa sitä ympäristöään. Joo, ja näillä eväillä, tällä pohjustuksella, että mitä mobiilirobotiikassa tapahtuu, niin puheenvuoro siirtyisi sitten Daniel Korhoselle, joka pääsee vauhtiin kertomaan tästä Metropolian kehitystyöstä projektissa.
No niin, ei kiitos paljon. Kiitos Risto tästä briefaamisesta ja mun mielestä tämä tuli hyvin nyt tavallaan aasinsiltana tämä mobiilirobotiikka, niin me kerrotaan vähän, että miten me täällä Metropolian ammattikorkeakoulussa edistetään tätä mobiilirobotiikkaa. Itse olen Daniel Korhonen, projekti-insinööri täällä Robogaragessa, Metropolian ammattikorkeakoulun tämmöinen innovaatioalusta. Tässä käymme läpi, kuinka TechBoostin yritysyhteistyön kautta tutkimme ja kehitämme räätälöityä mobiilirobotiikkaratkaisuja viemäriverkoston kunnossapitoa, jotta Underground City Oy viemäristöputkien seuranta olisi yhä tehokkaampaa ja turvallisempaa. Mä en tiedä kuinka moni tietää, mutta Suomen viemäriverkosto on valtava infrastruktuurijärjestelmä, joka kattaa noin 50 000 kilometriä maanalaista putkea. Eli meillä on enemmän putkea maan alla kuin maapallolla on ympärysmittaa, mikä on noin 40 000 kilometriä. Underground City on siis yritys, joka on keskittynyt näiden infrastruktuurin huoltoon ja ylläpitoon kehittämällä teknologiaa, pohjaisia älykkäitä ratkaisuja, muun muassa, mitä mä nyt tässä esittämässä, tämmöinen putkien kartoituksessa ja kuvaamisessa sitten kehittyvää tämmöistä mobiilibottia. Heidän sanojensa mukaan putken huollon tarve on keskimäärin kilometrien väli, eli jos 50 000 kilometriä on putkeen maan alla, niin sitä huoltotarvetta on aika paljon ja sitä on selkeästi tarpeeksi tekijöitä tällä alalla ei ole vielä. Viemäristöhuollossa on kuitenkin tärkeintä löytää se perimmäinen syy vikaantumiselle ja soveltaa oikeita ratkaisumenetelmiä. Sen takia tämä kuvaaminen putkistossa on yhä tärkeämpi tavallaan tämmöinen teknologia-aihealue, että me löydetään niitä oikeita vikaantumisen kohteita. Sitten mennään tähän seuraavaan kalvoon, jossa mobiilirobotin kehitystyö pähkinänkuoressa. No, maan alla olevat viemäriputket, runkoputket on 150-700 mm halkaisijalta, eli meillä on nyt tähän mobiilirobottiin se aihio, eli se joutuu kulkemaan näissä mitoissa putkien sisällä. Sitten ymmärrys, mihin ympäristöä ja mobiililaitetta halutaan soveltaa, eli huomioidaan ympäristön vaatimukset, eli näissä viemäreissä on kaasuja, on hulevesiä, on toki erilaisia esteitä voi olla siellä viemäriputkessa, joten tämä kehitystyö on oltava keskitettynä siihen, että nämä ympäristövaatimukset, joita tässä viemäristössä on, niin se robotti kykenee selviytymään niistä. Tässä on olin päivittämässä viimeisellä minuutilla näitä kalvoja, mutta tässä näette hieman, että pahoittelut on kuvan laadusta, mutta tällainen olisi se kyseinen botti, mitä me ollaan nyt kehitetty. Tässä on CAD-mallit ja mihin tämä perustuu. Eli periaatteessa me ollaan 3D-suunnitteluohjelmilla suunniteltu tämmöinen runko, johon sitten integroidaan, tässä kuvassa näette 4 kameraa, ja tässä on nämä kameran ulottuvuudet, jotka on sitten 120 astetta, eli sellainen laajakaista, laaja linssi näkyvyys. Ja seuraavassa diassa näette tämmöinen pieni animaatio, jos tämä toimii tässä kyllä. Miten opiskelijaryhmät, mun mielestä mä näinkin muutama opiskelijaryhmän tässä webinaarissa mukana, niin ne ovat kehittäneet tätä runko-osaa, ja sitten toinen opiskelijaryhmän kanssa olemme kehittäneet tätä ohjelmointiympäristöä, jossa näette äsken sen käyttöliittymän. Mutta tässä näette, miten tämä kokoonpano tästä mobiililaitteesta tapahtuu. Eli tässä ollaan kehitetty aika pitkälti kaikki nämä osat, mitä näette, toki poissulkien nämä moottorit, että nämä moottorit laskettiin ja mitoitettiin ja tilaustyönä sitten Saksasta tilattiin. Mutta muuten nämä moottorin kehdot, akselistot, akselitiivisteet, miten tämä kasataan ynnä muut kokoonpanot, niin opiskelijaryhmän kanssa niin viikoittain jumpattu ja kehitetty tätä
Tässä on toki ollut paljon haastetta varsinkin kaapeloinnin kanssa ja läpivientien kanssa ja liittimien kanssa. Että tätä edelleen kehitetään ja nyt tuommoisena tavoitteena meillä olisi niin tuossa puolen vuoden päästä tehdä ensimmäisiä jo protoajoja viemärissä. Tässä on nyt kuvia tästä käyttöliittymästä. Meillä on tämä käyttöliittymä. Tässä on meikäläinen PS4-ohjaajan kädessä, kun tässä on tämä käyttöliittymä rakennettu tuon Python GUIn päälle, jossa sitten ohjaa näitä moottoreita, saa moottoreista takaisinkytkentätietoa sekä sitten ohjaa niitä kameroita. Ja tässä mä oon ohjaamassa Pleikka 4 ohjaimella nyt noita moottoreita, että me räätälöity käyttöliittymä Pleikka 4, joka yhdistyy tietokoneelle ja sitten tietokone sitten ohjaa niitä moottoreita ja näyttää kameroiden kuvantatietoa. Ja sitten tuossa oikealla näette nuo valmistetut rungot. Nyt me ollaan käytetty 3D-tulostusmenetelmää näiden prototyyppien rakentamiseen. Ja ajatuksena kuitenkin meillä on mielessä nämä valmistusmenetelmien niin kuin loppuunvienti, eli nyt me ollaan protottu 3D-tulostamisella, mutta loppupeleissä tarkoituksena olisi sitten hapon kestävästä rosterista suurin osa runko-osista valmistella ja siihen sitten tehdä se lopullinen ratkaisu tulisi niin kuin hapon kestävästä rosterista. Ja toki saattaa olla muoviosia siellä sisällä, mutta kunhan saadaan sellainen tiivis rakenne tehty, niin tässä on se tavallaan se tärkein kehityskohde. Mutta tässä on meidän Metropolian RoboGaragen kehitystyö tässä räätälöidyn mobiilirobotiikan alalla, niin voidaan siirtyä sitten seuraavaan esittelijään. Kiitos Daniel. But all right, switching it to English now, as our next presenter is Hari Prasant, doctoral researcher from Aalto University, and he's going to tell us robust LiDAR-based localization that we've been developing in cooperation with Mitsubishi Logisnext Europe. But yeah, please, Hari. Thank you, Risto, for the introduction. Hello, everyone. So as Risto mentioned, this presentation is the summary of our research conducted in the past few months. Titled Robust LiDAR-based localization for intermobile robots. So why is this research important? The accurate estimation of a robot's position is crucial for the effective execution of any tasks. For intermobile robots that heavily relies on LiDAR for localization, the measurements can be often unreliable, particularly in the following scenarios, like when there are more moving objects that causes occlusions, and when the environment is unstructured, like symmetrical about an axis, or when the robot makes abrupt movements such as rapid rotations. So these issues leads to the following research question, like how to develop a reliable localization system to tackle these challenges. And our research tries to address this particular problem. Moving on to next slide. So this block diagram shows the overview of our proposed localization system. So an extended Kalman filter, or in short EKF, is used to estimate the robot's position X and Y, and along with its heading and as well as the velocities. Constant velocity model is used for prediction, and LiDAR and wheel encoder measurements are used for the update step. After pre-processing the LiDAR measurements, they are passed through a scan matching algorithm, which is used to align the LiDAR data with the point cloud map with the best alignment, providing the pose estimation of the robot in the environment. In a standard EKF-based system, this pose is directly fed into the measurement step with a fixed covariance matrix, but this might not be suitable for all the scenarios like we discussed in the last slide. So in contrast, we propose a solution that uses the scan matched point cloud to estimate the uncertainty of the scan matching itself. So this is achieved by comparing features extracted from the LiDAR scan
especially planar features such as walls are extracted from the environment, as like they are the strong geometric markers in indoor spaces. So these walls or these features of LiDAR measurements are compared against the features in the reference point cloud map to check how perfectly they are aligned, and based on that the uncertainty is estimated. So this algorithm is called PFICE, or like a positional feature influenced covariance estimation. This algorithm estimates the uncertainty dynamically, and then it is used to adjust the covariance in the EKF system. So this is the core of our research. Now let's discuss the implementation setup. So the robot used in the study is called DBot. It is a joystick controlled robot. So the joystick is connected to a laptop, a remote laptop with a ROS2, and the control commands from joysticks are transmitted to robots onboard PC via Wi-Fi. And it uses the DDS feature from ROS to do it. So the robot is equipped with a VLP16 Velodyne LiDAR, and along with a ZLAC 1815D motor driver and hub motors with wheel encoders that comes with it. So this provides the necessary hardware for this research. Moving on to the next slide for the test environment. So using this DBot, the data necessary for this research was collected in Altos Robot Lab. So they have like it is equipped with a motion capture system that's called OptiTrack. So as you can see in the picture, the system like uses cameras, like 24 cameras in precise, like mounted on the ceiling to track the markers that's placed on the robot. So it provides location data with a millimeter level accuracy. So the capture data was used as the ground truth for comparison with the estimated portion from our localization system. The robot was driven and tested in 5 different scenarios with a total of 28 test cases. Each test case involved different conditions and speeds designed to simulate the real world situations. So the data was collected using ROS bags, and the performance of the system is evaluated using the matrices like performance rating and root mean squared error. More about that on the next slide. So yeah, here the left plot shows the performance rating histogram for the 28 test cases. A rating of 1 indicates a poor performance, while a rating of 5 indicates excellent performance. So on the top, it's the fixed covariance method or the reference method. Here, like most test cases are performing poorly, so it got like a performance rating of like 1 and 2. But in contrast, our proposed solution PFICE shows more test cases with a higher performance rating. And on the right, it is the RMSE plot, like a bar plot that compares the error between the the ground truth and the estimated portion for each of the 28 test cases. So the lower the error value, the better the estimation is. So as seen in the plot, our proposed solution outperforms the reference method in almost all cases. So like specifically to say like the fixed covariance method provided a good solution, like with an error less than 0.2 for only 10 out of 20 test cases, while our solution provided a good estimation for 18 test cases. So let's have a short demo here. Like here, the scenario is how the localization system handles new unseen objects in the environment. So on the top here, so this is the environment in which the point cloud map is generated. And on the right, we have the actual test scenario with more new objects introduced. And we are going to see like how the localization system performs in the same scenario. So we use the same data, same collected data to test in both test cases. So in the bottom, we have like two videos. The left is from the fixed covariance EKF method. On the right, it's PFICE enhanced EKF method. So in the video, like the white points represent the point cloud map,
and the blue point represents the LiDAR measurements, and the red dot shows the estimated position. So let's wait for it to begin again. So yeah, it's the beginning. So as you can see, for the first few seconds, both system performs similarly, like until this point. But during the turn, you can see like the fixed covariance method, like on your left side, it fails because the scan matching couldn't find the best alignment from the predictions. But in our method, it's continuous perform more reliably, like adjusting the uncertainty to the new environment. So moving on to conclusion. So to conclude, the P5's enhanced EKF system improves the accuracy of the localization by dynamically estimating the uncertainty, while the fixed covariance methods provide reliable results for only 10 out of 28 test cases. Our method was successful in 18 test cases. So this demonstrates that P5 offers enhanced robustness and reliability, especially in real world scenarios. So that's all from our side. Thank you for your attention. Thank you very much, Hari, for the nice presentation. Ja sitten tästä siirrytään aiheesta vähän toiseen, eli äsken kun puhuttiin näistä mobiilirobotiikan teknologioista, niin sitten siirrytään vähän teollisuusrobotiikkaan. Ja niistä kertoo tarkemmin sitten Jyrki. Jes, mä otan tänne hallinnan, ääni ilmeisesti kuuluu. Joo, tullaan ehkä tuolta tutkimusmaailmasta ja hiukan niin kuin ehkä vaikeammista asioista enemmän tänne niin kuin arkipäiväisempään ainakin valmistuksen kannalta, ja tuossa ehkä niin kuin alkuun, vaikka iso osa osallistujista on aiheen kanssa kyllä tuttuja, niin teollisuusrobotiikasta puhutaan valmistavassa teollisuudessa, ja meillä tässä TechBoostissa aika paljon tehdään robottisovelluksia ja demonstraatioita yrityksille, eikä ehkä niin kuin tuodaan olemassa olevaa teknologiaa tai sellaista melko valmista teknologiaa, testataan sitä niin kuin yritysten käyttöön, eli ei varsinaisesti kehitetä uusia syvällisiä asioita, niin kuin vaikka tässä Aallon esityksessä, mutta teollisuusroboteilla pyritään ihmisten työtä helpottamaan, keventämään, tehostamaan sitä yritysten tuotantoa, ja sitä voidaan oikeastaan tehdä yhteistyöroboteilla tai sitä voidaan tehdä perinteisillä teollisuusroboteilla, mutta tavoitteet on yleensä samat, robottien ominaisuudet vaan jonkun verran vaihtelee. Ja oikeastaan niin kuin ajatuksena, mitä tässä on niin kuin mietitty, on se, että teollisuusrobotit on kuitenkin vain työkaluja, jotka pitää niin kuin valita aina käyttökohteen mukaan, että tehdään linnunpönttöä vasaralla ja nauloilla, tai sitten me voidaan käyttää siihen ruuveja, liimaa, tappiliitoksia ja muita. Ja vähän samaan tapaan, niin se robotti on vaan se työkalu, niitä on monia erilaisia, on monenlaisia prosesseja, ja ehkä kannattaa valita aina se, että millä saadaan niin kuin paras panos-tuotos-hyötysuhde, ja robotisoidaan sellaiset asiat, jotka järkevillä panoksilla pystytään robotisoimaan, eikä kaikkihan me voidaan robotisoida, ei siitä ole kysymys, mutta milloin se on taloudellisesti järkevää, niin siinä pitää ehkä vähän tehdä sitä valmistelutyötä ensin. Ja olennaisimpana varmaan siinä, mitä on nähnyt omien opiskelijoiden kanssa ja muutenkin, että kovasti nyt Elon Musk ja muut ajaa näitä humanoidirobotteja tekemään ihmisten hommia, ja tietyissä jutuissa ehkä joo, mutta teollisuudessa, kun me pyritään siihen tehokkuuteen, niin mä näkisin sen niin, että kyllä siellä se homma jatkuu teollisuusroboteilla. Mutta jotta niitä pystytään tehokkaasti hyödyntämään, niin meidän pitää miettiä, mikä se on se prosessi, mikä se on se aikaansaannos, mitä me halutaan, eikä sitä, miten ihminen sen tekee, koska ihmisen aistit, tuntoaisti, ongelmanratkaisukyky, näköaisti, ne on aivan ylivertaisia kaikkiin koneisiin verrattuna, niin siinä tavallaan täytyy niin kuin miettiä se, että mitä niistä asioista tarvitaan sitten robotille, että saadaan hommat tehtyä. Yhteistyörobotiikkaa paljon puhutaan ja hyödynnetään, ja siinäkin on tavallaan monenlaisia asteita, miten sitä voidaan niin kuin tehdä, ja
ehkä se niin kuin turvallisuuden kannalta niin yksinkertaisimmillaan se on sitä, että ihmisellä on vaan pääsy robotin alueelle, vaikkei me mitään oikeasti yhteistyötä tehdäkään, ja sitten messuilla ja unelmissa tehdään tällaista oikeaa yhteistyötä, jossa ihminen ja robotti yhtä aikaa tekee asioita samalle työkappaleelle, mutta enemmän ollaan vielä tällaisessa vuorottaisessa yhteistyössä. Ja sitten nämä on ehkä ne tavat tehdä sitä yhteistyötä, mikä meille sitten on mahdollista, niin sen määrittelee standardit, ja tässä on ehkä semmoinen mielenkiintoinen tuosta uudesta robotiikan turvastandardista ja robottijärjestelmien turvastandardista, joka nyt on loppuäänestyksessä, niin siellä ei puhuta yhteistyöroboteista enää lainkaan, tai yhteistoiminnallinen robotti on se virallinen suomenkielinen käännös, eli vaan se sovellus voi olla yhteistoiminnallinen eri turvallinen. Eli tällä vähän niin kuin haetaan sitä, että ei sen robotin turvallisuus, se on ennakkoedellytys sen sovelluksen turvallisuudelle, mutta se ei ole minkäänlainen tae siitä, niin tämä on ehkä semmoinen, mikä vähän ohjaa sitä tekemistä. Mutta näistä asioista tuossa Suomen robotiikkayhdistyksen robotiikkakirjassa on hiukan pöyhitty ja käsitelty, että jos tämä robotisointi-aihepiiri on sen, joka kiinnostaa, niin tuossa 7 euroa tuohon sähköiseen kirjaan ei välttämättä ole ihan mahdoton panostus. Mutta mennään sitten tähän meidän aiheeseen, mitä on täällä Tampereen yliopistolla tehty, eli meillä nämä kansalliset hankkeet, EAKR ja muut rahoitukset, niin näillä meillä on yleensä niin kuin tavoitteena saada jalkautettua niitä uusia tutkimustuloksia ja uusia teknologioita tuonne yrityksiin, eli niin kuin sanottiin, niin tässä ei kehitetä mitään valtavan uutta, ja meillä on ollut manuaalisen kokoonpanon, ehkä sanotaan keskiraskaan kokoonpanon robotisointi on ollut sellainen aihe, ja me on sitä sitten yhdessä tehty Dynaset Oyn kanssa, eli he tekevät tällaisia hydraulikäyttöisiä työkaluja työkoneisiin, joilla sitten tuotetaan paineilmaa, painevettä, sähköä, mitä sitten tuotetaankaan, ja tällaisen hydrauligeneraattorin kokoonpanotyötä on niin kuin lähdetty tutkimaan, että mitä siitä voitaisiin yhteistyörobotilla robotisoida, ja kun siellä tässä kuvassa olevassa kokoonpanolinjassa kokoonpannaan hyvin monenlaisia tuotteita, niin on niin kuin tutkittu sitä, että olisiko siellä joitain suuren volyymin tuotteita, joita voitaisiin laittaa robotille kokoonpantavaksi, ja sitten ihminen kokoonpanisi pienempi volyymisiä haastavampia tuotteita sitä omassa kokoonpanopisteessä, niin tämä on se, mitä tutkitaan, ja tässä niin kuin aikaisemmissa esityksissä ehkä niin kuin TechBoost-toimina kehitetään uusia tuotteita, rakennetaan niitä robotteja, niin tässä tavallaan se kulma on sen yrityksen tuotannon osaamisen ja tuotantoautomaation ja tehokkuuden kehittäminen. Me on lähdetty tekemään tuollaisella Fanukin CRX-yhteistyörobotilla tätä meidän hommaa. Siinä on tuollainen akkukäyttöinen Glekon akkuväänin, eli näyttää tuollaiselta perusakkuporakoneelta, mutta sinne voidaan ohjelmoida ohjelmat, momentit, nopeudet, kierrosmäärät, muut, eli se oikeasti kiristää ja varmistaa sen pultin tai mutterin kiristymisen oikeaan momenttiin, että se ei ole niin kuin mikään perusakkuporakone, vaikka hyvin paljon sellaiselta näyttääkin. Robotissa on sisäänrakennettu IR Vision, eli tällainen hieman ehkä rajoitetulla ominaisuuksilla oleva konenäkö, mitä tässä hyödynnetään. Ja sitten tuollainen perus on robotin sähkötoiminen tarttuja. Ja sitten tuolta kokoonpanolinjalta on tuotu tuollainen kokoonpanopöytä, joka on samanlainen kuin siellä manuaalisella kokoonpanolinjalla, joka on korkeussäädettävä. Eli ajatuksena tässä, että tähän kokoonpanopisteeseen saapuu tuollaisella paletilla nuo tuotteet ja niitä lähdetään siitä sitten robotilla kokoonpanomaan. Haasteita, mitä tässä on ollut ratkottavaksi, on ollut näiden tuotteiden sijoittelu tähän paletille, joka käytännössä on siis vanerilevy, jossa on kumimatto päällä. Tuotteet ei ole siinä millään tavalla kiinni, vaan ne pysyy siinä omalla painolla, eli niiden paikka ei ole tiedossa. Sen lisäksi paletin paikka ei ole ihan täysin paikallaan. Useampaa tuotetta valmistetaan, eli solun pitäisi kyetä 3 eri tuotevarianttiin, jossa osat on hyvinkin erilaisia. Me on muutama niistä nyt saatu demonstroitua.
Ei myöskään lähdetty rakentamaan tätä viimeisen päälle teollisena soluna, vaan jätettiin tarkoituksella esimerkiksi valaistutusolosuhteet epämääräisiksi. Siitä on tullut vähän haasteita, että loppukesästä hommat toimii aika eri lailla kuin nyt tässä marraskuun synkkyydessä. Tahtiaikavaatimuksiakin annettiin. Ja pari tuotetta on nyt saatu demonstroitua ja pystytään reagoimaan tähän säädettävän pöydän korkeusvaihteluihin, eli ihminen voi työskennellä sillä korkeudella kuin itse haluaa ja robotti säätyy siihen automaattisesti. Tahtiaikaan on suurin piirtein päästy ja sitten tässä nyt raportoidaan tätä ja ruvetaan tutkimaan tuon langattoman tai wifi-ohjatun ruuvivääntimen toiminnallisuutta, eli meitä kiinnostaa se, että miten tuo robotti sietää suuremmat vääntömomentit. Suurena etunahan tässä on se, että meillä ei tarvita kaapelointia sinne ruuvivääntimelle, niin sitä on helppo vaihtaa. Mutta otetaan tuosta video pyörimään, niin voin tähän päälle ehkä hiukan puhua, eli tämä on melko nopeassa tahdissa tulee, mutta siinä kun pöytä on haettu paikalleen, niin robotti käy ensin kameralla katsomassa alustavan korkeuden ja sitten voimaohjauksen avulla käy varmistamassa, että millä korkeudella se pöytä tarkasti on. Sen jälkeen se kuvaa QR-koodilla, mitä tuotteita siellä on odotettavissa ja käy kaksivaiheisesti sit paikottamassa tuon generaattorin paikan ja sitten tuon kytkentälaipan paikan, jonka jälkeen se sitten poimii ja vie sen kytkentälaipan reijät kohdalleen tuon generaattorin reikien kanssa ja hyödyntää siinä voimaohjausta myöskin, että se tulee sinne oikeaan koloonsa tuo laippa. Työkaluvaihto meillä on käsipelillä, ei ole lähdetty tähän automaattista rakentamaan, että se tapahtui tuossa ja sen jälkeen on sitten toinen prototyyppi vaan tähän demovaiheeseen tehty tuollainen ruuvien syötin, josta sitten käydään poimimassa se ruuvi ja hyödynnetään siinä sitä vääntimen ominaisuuksia, että se ruuvi löytyy ja sitten se käydään kiristämässä paikalleen ja tässä näkyy siis näitä haasteita, kun nämä ei ole kappaleet kiinni, niin välillä noi heilahtaa jonkun verran siinä, kun se väännetään lopulliseen momenttiinsa. Ja tässä taas käytetään sen vääntimen ominaisuuksia siinä, että löydetään sieltä ne kierteet ja kiristetään oikeaan momenttiin. Sen jälkeen tässä tulee taas työkaluvaihto, eli lähdetään hakemaan sitten hydraulimoottoria tuolta, paikotetaan se myöskin konenäytöllä, missä asennossa se siellä on, mistä löytyy kiinnitysreijät. Ja sen jälkeen sitten niin viedään se tonne laipan päälle paikoilleen ja lähdetään sitten hakemaan ruuveja ja kiristämään niitä. Tässä on annettu aika paljon pyörimistä, tuollaisia kevätjuhlaliikkeitä, mutta ei ole tavallaan rajoitettu tässä hydraulimoottoreiden muiden asentoa. Ehkä se voi olla ihan vapaasti, kunhan se on vain määritelty, että se on tietyssä osassa palettia, niin kuin se tässä todellisuudessakin on. Eli se varastosta keräillään paletille, jotka toimitetaan sitten kokoonpanolinjalle ja se tässä muodossa rullaa sitten tällä hetkellä sinne manuaaliseen kokoonpanopisteeseen. Tässä on sitten tällaisia tiettyjä ominaisuuksia, mitä jouduttiin tekemään esimerkiksi kiristyksessä, että kun me vedetään ensimmäinen pultti kiinni, niin tuolla on pieniä välyksiä noissa ruuvireijissä, niin se saattoi siirtyä toi moottori, kun se ensimmäinen pultti meni kiinni, jolloin meidän täytyy laittaa tavallaan kaikki 4 pulttia paikalleen, tai ainakin 1 pultti, ja sitten vasta ruveta kiristelemään, että ne loputkin ruuvit löytää sieltä sitten paikkansa. Eli tämmöisiä kaikkia pikkuhaasteita, kun ei tehdä täysin robotisoitua, tehdään tällaisella vähän yksinkertaisempalla sovelluksella tätä, niin sellaista perusinsinöörityötä on tuossa noin meidän tutkimusapulaiset joutuneet aika paljon tekemään, että homma toimii, mutta se on nyt jo ihan kohtuullisen tukevalla mallilla. Siinä se oikeastaan varmaan olikin sitten tämä osuus. Vastailen mielellään kysymyksiin, jos jotakin tulee. Ja tuosta materiaalista sitten, kun tulee jakoon tai tuosta QR-koodista, niin löydätte tuon videon tuolta YouTubesta. Se on tämmöinen ensimmäinen versio, tehdään vähän parempia tässä sitten, kun aikaa löytyy editoida sitä vähän tarkemmin. Tässä varmaan ei mitään käsitystä menikö yliajalle, mutta kiitoksia. Vastailen kysymyksiin, jos noita
tulee. Joo, kiitos paljon Jyrki. Ja liikutaan eteenpäin vähän Cobotin käytöstä termisessä pinnotuksessa ja Vesa Rahkolin Oulun ammattikorkeasta olisi kertomassa meille lisää. Anna mennä Vesa. Joo, tervehdys vaan ja tosiaan Vesa Rahkolin Oulun ammattikorkeakoulusta ja me valittiin tähän tapahtumaan nyt tämä meidän OAMKin yksi case, eli Cobotin hyödyntäminen termisessä pinnotuksessa. Ja tässä on muutama slaidi siihen liittyen, niin käydään lävitse. Eli ensinnä tuosta lyhyesti, että meidän yhteistyöyritys, eli Telatec, joka hyödyntää, tai tässä on tämä kehityshanke, missä me hyödynnetään sitten tätä Cobotia heidän termisessä pinnotuksessaan. Ja Telatec Service on tosiaan tämmöinen kunnossapito, konepaja, asennus- ja laadunvarmistuspalveluita tuottava yritys. Ja yhtenä päätuotteena on juuri nämä erilaiset termiset pinnotteet, ja niitä käytetään tosiaan tuolla teollisuudessa voimalaitoksilla estämään kulumista, korroosiota pääsääntöisesti. Mutta meillä on myöskin tämmöistä pinnotus-, hitsaus-, koneistus-, asennus- ja laadunvarmistuspalveluna sitten niin saitilla tai sitten konepajalla. Ja ollaan nyt tämän Telatec Service Raahen yksikön kanssa tehty yhteistyötä tässä TechBoost-hankkeessa. Ja tuossa nyt on yksi heidän tavallaan tyypillinen kohde, missä tuo yritys operoi sitten näiden palvelujen parissa. No, tällä tosiaan yrityksellä on ollut jo pitkään tämmöinen ajatus ja tarve selvittää robotiikan soveltuvuutta termiseen pinnotukseen, ja tässä hankkeessa nyt etsitään ja sovelletaan ja tutkitaan tätä yhteistyörobotin eli Cobotin soveltuvuutta termiseen pinnotukseen. Ja tavoitteeksi tosiaan ollaan laitettu, tai tavoitteet, mitä tuo yhteistyöyritys pyrkii saavuttamaan, eli vähentämään ihmisille kuormittavan työn määrää, eli tällä hetkellä pääsääntöisesti he tekevät sitä käsin, ja tämmöinen terminen pinnotus on pitkäkestoinen prosessi, ja se kuormittaa huomattavasti sitten tekijää. Ja toisena on tuo ergonomian ja työturvallisuuden parantaminen, ja kolmantena sitten tuon laadun tasaisuuden varmistaminen, ja samalla sitten tuo koneistusvaiheessa syntyvä hukan vähentäminen. Eli tässä ollaan ergonomian parissa, mutta myöskin työn tuottavuuden ja laadun parissa työskennellään. Ja sitten mitä me hankkeessa pystytään sitten tekemään tämä eteen, niin meillä on testiympäristö, eli meidän Oulun ammattikorkeakoulun laboratorio, jossa voidaan tehdä demonstraatioita, ja sitten myöskin yrityksen pinnoitustilassa ollaan tehty tämmöisiä demoja. Cobottina meillä on ollut Universal Robotsin eri mallit, eli Oulun ammattikorkeakoululla on tämä Universal Robots 10E, jota ollaan hyödynnetty, ja sitten tuon jälleenmyyjän kautta ollaan saatu tuo Universal Robots 20 malli, jonka payload on jonkun verran suurempi ja muutenkin ne ulottuvuudet on suurempia, niin myöskin sitä ollaan testattu. Ja sitten prosessiksi yritys halusi valita tämän lankarliekkiruiskutuksen, eli se on nyt tässä meillä tässä ensimmäisenä vaiheena meidän toimenpidelistalla. Ja tosiaan, niin kuin tuossa äsken mainitsin, niin prosessiksi tosiaan valittiin tuo lankaliekiruisku, ja sitten heillä on muitakin prosesseja, jotka varmaan tässä hankkeen aikana toivon mukaan pyritään testaamaan, eli heillä on kaariruiskutusplasma ja sitten HVOF-ruiskutus myöskin siellä. Ja mitä me ollaan tehty tähän liittyen, niin ollaan tosiaan testattu ensinnä tuon Cobotin soveltuvuutta yleisesti termiseen pinnotukseen. Ne kappaleet, mitä pinnotetaan, on esimerkiksi tämmöisiä laakerin puolikkaita, joiden säde sitten halkaisija vaihtelee aika
aika isosti, eli voi olla pientä laakeria ja laakerin puolikasta ja sitten aika suurta yli metrin halkasiaista laakerin puolikasta heidän tuotannossaan. Eli siinä ollaan nyt selvitetty kaarevan muodon ohjelmointia, eli kuinka helposti pystymme ohjelmoimaan tuommoisen kaarevan muodon tuolla Copotilla. Ja toinen, mitä ollaan testattu, niin tämä terminen pinnoitus vaatii hyvin suuren liikennopeuden, niin sitä ollaan sitten myöskin testailtu. Sitten ollaan suunniteltu tuohon Copottiin tuommoinen lankaliekkiruisku pistoolille sopiva kiinnike, että saadaan tuo pistooli kiinnitettyä tuohon Copotin käsivarteen. Ja siinäkin on vähän ollaan tehty jo muutama eri versio, jotta se toimisi optimaalisesti sitten tuossa robotissa. Sitten ollaan tehty 2 eri tämmöistä demonstraatiota tuolla yrityksen tuotantotilassa. Eli siellä on demonstroitu termistä pinnoitusta sekä UR10 että UR20. Ja testaukset kyllä onnistu erittäinkin hyvin, eli oli oikeastaan aika onnistuneita testauksia, että ehkä suurimmat haasteet on juuri tuo ohjelmointi, eli sen kaarevan muodon ohjelmointi niin hyvinkin yksinkertaisesti, miten me saadaan se tehtyä niin nopeasti. Ja toinen on sitten, että Copotin ohjelmistot rajoittavat liikennopeutta, mikä vaaditaan sitten tälle lankaliekkiruiskulle, jotta se pyyhkäisynopeus on riittävän suuri ja sen mukaisesti sitten saadaan se pinnotteen laatu tarpeeksi hyväksi ja tasaiseksi. Eli tämmöisessä lankaliekkiruiskutuksessa se yhden pyyhkäisyn, mitä siitä jää siihen pinnotteeseen, niin se on hyvin pieni, eli noita pyyhkäisyjä tehdään satoja niin prosessin aikana, ja suuren laakeripesän pinnottaminen voi kestää 2 vuoroa, eli toistakymmentä tuntia esimerkiksi. Sitten me ollaan meillä koululla on tämä Smooth Tool-ohjelmisto, niin me ollaan sitä hyödynnetty tässä ohjelmoinnissa. Ja siihen ollaan keskusteltu sitten, että tuon jälleenmyyjän kanssa, että sitä pystyttäisiin kehittämään sitä pinnoitusohjelmistoa liittyen tuohon. Eli tässä nyt ollaan päästy ihan hyvin liikenteeseen tämän keissin kanssa. Ja mitä sitten tulevia jatkosuunnitelmia, mitä nyt ollaan ideoitu, niin me jatkamme niiden testitulosten perusteella tuo ohjelmiston testaamista ja sen kehitysehdotusta eteenpäin viemistä sitten edelleen. Me pystytään pinnoitusohjelmistoa testaamaan tässä meidän oppilaitoksen omassa ympäristössä. Sitten on muutama tämmöinen opinnäytetyö opiskelijaprojekti toivon mukaan lähtemässä eteenpäin, eli tuon heidän Telatec-servicen pinnoitussolun kehittäminen niin tähän, että mitä siinä täytyy kaikkia ottaa huomioon, kun robotti tulee siihen. Toinen on sitten tuo sytytyksen automatisointi tälle lankaliekkiruiskutukselle, joka tällä hetkellä ei ole niin automaatti, vaan se sytytetään tuo liekki sitten. Niin siinä on myös semmoinen opiskelijatyö, joka toivon mukaan lähtisi eteenpäin. Sitten me tosiaan vieläkö tätä varmasti, jos ehditään tässä hankkeen aikana muita pinnoitusprosesseja niin testaamaan, demonstroimaan, että miten ne soveltuisi tälle Copotille, niin se olisi myöskin yhtenä semmoisena jatkosuunnitelmana. Mutta tässä oli niin oikeastaan tämä meidän keissi, eli OAMKillahan on tosiaan niin kuin muillakin on 5 erilaista yrityskeissiä, ja tämä
minkä nyt esittelin, niin oli tämä termiseen pinnoittamiseen liittyvä kobottikeissi. Kiitos paljon Vesa hyvästä esityksestä. Liikuta eteenpäin ja seuraavaksi puheenvuoro menisi sitten Hämeen ammattikorkeakoululle. Switching to English again. So next up, we have Alireza Zourmand from Hämeen University of Applied Science. Hello, good afternoon, everyone. So I'm Alireza Zourmand, Principal Research Scientist from HAMC Robotic Research Group. So today we're presenting one of our recent case in TechBoost that just started for about 2 weeks time. So basically this case is about this R-Techno company. So as you can see, the statistic of this company is the Finnish family-based business manufacture those technical plastic products using machines, equipment, and also cold, hot packaging, food packaging, and this kind of area and this different industry, and it was founded in 1953. So, but if we move on into the case, so it's something that we're focusing on using cobot as kind of work made for the machine operator in this project. In our robotic groups, one of our goals is using intelligent robotic or kind of intelligent robotic solution as work made or future work made in these SMEs and other industry, and try to increase the robotization rate in the SMEs, of course, looking for improving in the productivity as well. So in this case, if I just give a general description about the scenario of this problem, so in R-Techno, in this case, we have this kind of molding process. So in this process, it's kind of PP and EPP, 2 different types of material joined together using this kind of big molding machine. So basically, there is one operator that can take care of 4 or 5 different machines at the same times. So it can be happen that several machine and operator need to go from one machine to another machine and then take do different tasks like putting the inserts, take out those ready-made components from the machine. So that's those general things or general tasks that operator is doing for this machine. And then in this project, what exactly we're testing or we're aiming to test is kind of using a cobot as a workmate of the machine operator that can whether to see whether we can improve the ergonomic factors for the operator, machine operator, and then even we can increase the speed of the process by using this kind of robotic system, and then replace a robot to do those kind of repetitive tasks by the human, and then of course looking at have more control and monitoring of the system. So basically the testing environment for this project is that we started already with the simulation part. So it's first we do this kind of simulation, put the idea and just send it to R-Techno people whether they accept it or not. But the first physical test will be done in the lab environment. So we design kind of dummy framework for the robot, and then we mount the robot on the top, and then using those robotic movement from top, or we put a robot upside down and do this kind of thing. So you will see later in the video. And then in this project, we want to use the one of those old UR5 already exist in the
have the robot, it's a kind of old robot, and we want to reuse that system, so we have to do some kind of modification, so because it's very old, so in order to put it as a kind of live robot that can do this kind of task for us. So basically, if you look more detailed, so what we are planning to do, so the molding process is very simple. So the machine, I mean the molding machine will open, and then the cobot, it's putting the insert inside of that, and then the machine working is start. And during the time that machine is working, then the cobot has time to put those insert into the specific place or specific jigs that we designed. Then later it will be put inside of the machine, and then when the machine, the molding process is stopped, again the machine open, and those ready part will be removed from the what you call from the molding machine. So that's the overall aiming. So what is planning, or what is we are going to do if I'm going to the next slide. So basically, the more detail of the process is the process of this kind of molding process. It takes about 150 seconds. So it means we have 150 seconds to do this kind of pre-processing. So the whole process, it needs to put a different insert into the molding machine. So we have about 4 different main pieces, and each need 4 different inserts. So totally we have inserts in the current manual, I mean the current process. So the operator do it all one by one manually, but in the proposed process, so we do it, we design a jig, and the robot put all those insert into the jig, and we 2 times just put everything inside to the machine. So but the main task for the operator, it's 4 or 5 machine, take care of 4 or 5 machine at the same time, and then looking at whether all this putting the insert inside of the molding machine and checking whether those finishing part remove from the machine or not. So it happened that the operator will be busy with some other tasks from some other machine, and then the cycle of the molding machine will be delayed. So that's why it will be very helpful if we can maintain this machine keep on working by just adding this kind of robotic arm and robotic solution. So that's kind of preliminary expectation from the company. So they just want to have this kind of process ongoing, and then they want to make all those things ready for the operator to do. But what we propose them, so even we can have a very less work or those repetitive job for the operator, so we can put everything on the jigs, and the robot also can put the things inside of the molding machine. Can be seen in the video, let's see. So over here, if see, so here this those pre-processed insert from the jigs and put it into the molding machine. Now the process starts. So during this process, we have time to put all those inserts in this jigs or in the specific place. So the cobot, now we use this kind of dead time for putting all those things in the jigs. When this process finish, I mean the molding process finish, now we already have these 2 parts ready on the top of the machine, and then the arm immediately can put everything inside of the molding machine. So it's obviously we can increase the speed of the process. So now the process is finished, and then the ready part removed from the machine, and then we can put back those insert with this arm. So basically that's kind of target result. So with this automation in this insert replacement, so we just decrease the time of the process. So instead of using the machine operator to put all those
insert one by one. So it's about, based on the estimation that we've got from this article, it takes about 4 to 5 minutes only to put all those inserts into the machine. But now with the true movement of the arm, all those 16 inserts can be put inside of the machine. So with this kind of precise movement of this arm, we have more accuracy in the whole process. And then there is no need for the human operator to do this kind of repetitive job. So he just take care of if there is any problem or anything that is reported by the system to the operator. Need this kind of observation. He doesn't need to do continuously do something for this process. And so since the engaged operator and the machine will be very, very minimum, so we increase also the safety of that workplace. And then these are the phase 1, and in the phase 2 we just put we propose to put a computer or machine vision system on there. So just we put a camera and do the image processing to detect any kind of defect, or in case of missing any insert, so it can be detected by the machine vision. And then we have this kind of AI-based quality checking or quality control system. So the position of the, let's say in the case of missing insert, the position of the missing insert can be extracted from the image, can come through the machine vision system, and then the position the arm, and then one insert can be replaced with the missing one. And then the next step, we will design a digital twin system. So monitoring, and then they monitor all this activity, and also they will have some kind of control into the system if there is anything happen, or any defect, or any missing things happening during the process. So at the moment we have already proposed that simulation and the whole scenario to the architect, and just we are waiting for them. So we start to make the frame to the test, to the lab test, and then after finalizing everything, we will do this kind of site test after that lab test. So yeah, if there is any question or any more suggestion for this process. Thank you very much, Alireza. Thank you. Tosiaan vaihdetaan taas suomeksi ja siirrytään sitten Tampereen ammattikorkeakouluun ja kuulemaan heidän 3D-sisällön luomisesta tekoälyn avulla. Jees, eli terve kaikille. Mä oon Järven Juha-Matti, 4. vuoden pelituotannon opiskelija, ja mulle hankkeena siunaantui tällainen asiakas, joka halusi tutkia 3D-sisällön luomista tekoälyllä, ja varsinkin painona, että se tehtäisiin ajon aikana, eli siinä, että se maailma muovautuisi pelin aikana ilman, että sitä tarvitsisi generoida ennen tai jälkeen peliä. Mitä meillä oli tavoitteena, oli mitata näitä mahdollisuuksia, minkälaisia tekoälymalleja on tällä hetkellä tarjolla ja kuinka tehokkaita ne on. Ja hyvin nopeasti meillä tämä tutkimus jakautui 2 osaan, eli tekstistä 3D:hen ja kuvasta 3D:hen. Ja työkaluna meillä oli Unityn pelimoottori ja Hugging Face, joka on tällainen ilmainen avoimen lähdekoodin kirjasto näille AI-malleille. Ja tosiaan pääpaino oli tämä käytettävyys ja minkälaisia rajoituksia tulee vastaan. Ja otetaan tällaiset positiiviset tutkimustulokset ensin. Eli tästä kuvasta 3D-malliin täällä on heti ensimmäisenä tällaista hirveätä teknistä jargonia. Eli ne pystyi luomaan yksityiskohtaisia mesh-verkkoja, jossa oli 30-120 polygonia, mikä tarkoittaa sitä, että nämä on siedettävissä rajoissa, jotta nämä pelit ei muutu liian raskaiksi. Sitten ne tarjosi tukea sekä tekstuureille, vertex-väreille, mutta vastapainona siinä oli, että se generointiaika
saattoi pompsahtaa melkein tuplaksi. Ja siis tämä tekstuurit ja vertex-värit tarkoittaa sitä, että sen lisäksi, että se AI-malli osasi antaa muodon tälle generoitavalle objektille, niin se osasi antaa sille myös värit. Ja hyvin nopeasti tuli selväksi, että tämä kuvasta 3D:hen oli nopea. Ne kesti 10 sekunneista puoleen minuuttiin noin keskimääräisesti. Ja siinä alhaalla näkyy pari meikäläisen tällaista referenssikuvaa, mitä onnistuin tekemään. Siellä on sohvaa ja leivänpahdinta tehtynä. Sitten tekstistä 3D:hen. Siellä ne mallit, jotka osoittautu kykeneväksi, niin ne tuotti hyvin luotettavaa tällaista tasasta 3D-sisältöä, joka oli verrattuna tähän Imageto 3D-malliin niin kuin iso plussa. Toinen, mitä tämä asiakas varsinaisesti tähtäsi, oli tämä, että se pystyisi käyttämään pelaajan syötettä, eli jos pelaaja sanoo tiettyjä avainsanoja, niin se nappaa sieltä tälle AI-mallille ne promptit, jonka avulla se luo nämä 3D-mallit. Niistä tuli hyvin nopeasti selväksi, että näitä pystyi tekstistä 3D:hen käyttää tällaisena hyvänä konseptimallin luomisena. Ja tämä ajonaikainen ohjeistaminen oli todella helppoa. Et esimerkiksi tässä alhaalla näkyy, että nämä 3 avainsanaa, sohva, mukava, kahden istuttava ja niin kuin vankkarakenteinen, niin niillä pystyi tuottaa tällaista hyvin perus 3D-sisältöä suhteellisen nopeasti. Sitten vähän huonoja puolia. Tästä kuvasta 3D:hen, niin tämä tosiaan tekstuurien generointi lisäsi käsittelyaikaa huomattavasti, että siinä mielessä, että jos haluttiin ajonaikaista generointia, niin tämä oli iso miinus. Ja toisekseen tässä nyt näkyy nämä pari leivänpahdinta, niin tämä kuvasta 3D:hen, niin osa malleista ei ymmärtänyt tätä mallin geometriaa, eli nämä mallit näytti hyvältä vain tietystä kuvakulmasta. Sitten tosiaan, kun asiakas halusi, että käyttäjän syötteestä otettaisiin tärppejä tälle AI-mallille, niin isoksi ongelmaksi tuli, että sitten tässä tarvittaisiin yksi välikäsi lisää, eli tarvittaisiin se AI-malli, joka generoisi kuvan, joka syötettäisiin tälle 3D-mallille, joka sitten loppujen lopuksi tekisi tämän lopullisen tuotteen. Mutta yhteenvetona se oli nopeata, suhteellisen tarkkoja, ja käsittelyajat, vaikka ne vaihteli, niin ne oli kuitenkin tätä sisarusmalliansa paljon nopeampia. Mutta mitä monimutkaisemmaksi meni, niin sitä selkeästi nämä mallitkin alkoi vääntelemään. Sitten taas tekstistä 3D:hen, nämä oli selkeästi hitaampia ja raskaampia. Siinä missä kuvasta 3D:hen niin puhuttiin sekunneista, maksimissaan minuuteista, niin tekstistä 3D:hen puhuttiin jos 5 minuutista ylöspäin. Ja plus esimerkiksi itselläni on suhteellisen tykki kotikone, niin näiden tekstistä 3D-mallien generointiin niin ei ollut puhettakaan, että olisi jenka riittänyt tässä omassa koneessa. Lisäksi tuo käyttäjän syöte, jota tämä 3D-malli luki, niin sen piti olla todella tarkkaa, muuten sieltä saattoi tulla aikamoisia 3D-hirvityksiä vastaan. Ja lisäksi se, että se missä tuo kuvasta 3D:hen, niin 6 tai 7 yritystä 10 onnistui suoriltaan näyttämään siltä, mitä haettiin. Tämä tekstistä 3D:hen vaati useita ajoja, jotta sai edes jonkunnäköistä tyydyttävää tulosta aikaiseksi. Ja sillä yhteenvetona tosiaan se syöte oli tässä se niin sanottu kuningas, eli mitä tarkemmin tai mitä monimutkaisemman syötteen anto, niin sitä hurjempia nuo mallit oli. Etkä siinä alhaalla näkyy, yritin tätä samanlaista sohvaa, joka täällä edellisellä sivulla näkyi, niin sieltä tuli tällaisia, ei niin käyttökelpoisia malleja ulos.
Yhteenvetona, mitä tästä opimme? Tämä on varsinkin kun puhutaan ajonaikaisesta generoinnista, niin tämä AI:n nopea kehitys on yksi isoimmista valteista, mitä tällä hetkellä on. Että esimerkiksi tuossa tutkimuksen aikana ihan viimeisillä viikoilla tämä Unitin pelimoottori ilmoitti, että he julkaisee seuraavassa isossa päivityksessä sellaisen plugarin kuin Sentis, joka on suoraan virallinen ikään kuin portti näiden tekoälymallien käyttöön ajon aikana. Lisäksi esimerkiksi nyt Nvidia pudotti sellaisen AI-pommin. He julkaisivat uuden version omasta AI-mallistansa, joka on tällä hetkellä pyyhkinyt pöytää kaikissa benchmark-testeissä. Niin tämä kehitys siinä, missä aikaisemmin on puhuttu silleen ehkä vuosista, mietitty, että mitä tulevaisuudessa niin kun kehitys tuo tullessaan, niin tällä hetkellä tuon AI:n parissa voi puhua melkein kuukausista. Hyvänä puolena tosiaan tuo Hugging Face oli tämä hyvin laaja avoimien lähdekoodien kirjasto, josta löytyy lähes tarkoitukseen kuin tarkoitukseen tällä hetkellä vapaasti käytettävissä olevia malleja, joissa on ihan kaupallisestikin vapaita lisenssejä. Tosiaan tässä tutkimuksen aikana vaikka ei suoraan pystytty käyttämään ehkä näitä malleja silleen, että suoraan AI:lta suoraan peliin, mutta nämä esimerkiksi prototyyppien nopea iterointi, eli se, että jos halutaan vaikka, että tee mulle sohva, annetaan se artistille, niin sillä pystyttiin höyläämään aika paljon työtunteja pois tai työaikaa pois siitä versus sen, että jos se olisi alkanut alusta asti itse tekemään. Lisäksi tuo AI-mallien joustavuus ja koulutusdata on yksi iso plussa, koska nämä mallit, mitä mä käytin, esimerkiksi kun puhuin näistä määristä, jotka oli kohtuullisia, niin itse en alkanut kouluttaa näitä AI-malleja, vaan tämä oli lähinnä raakaa tuotosta, mitä sieltä tuli pihalle, niin tällaisella kouluttamisella niin näistä AI-malleista pystyy muovaamaan sellaisia generaatiokoneita, kun omaan tarkoitukseen haluaa. Jos haluaa tarkempaa tai jos haluaa vähän sellaista taustagrafiikkaa tuottaa, niin tällä koulutusdatalla pystyy taikomaan näistä malleista sellaisia kuin itse haluaisi. Ja suurin, mitä tämä asiakas halusi tutkia, on se, että nämä pelikokemukset saataisiin personoitua nimenomaan pelaajan näköiseksi. Eli nimenomaan se, että näille AI-malleille se promptien, eli se pelaajan syötteen syöttäminen ei osoittautunut niin vaikeaksi, että tämä tutkimus olisi ollut ihan täysin hukkaa heitettyä. Mutta haasteista. Täällä on tämä sama nopea kehitys. Eli siinä, missä tämä AI kehittyy nopeasti, niin se näkyy myös näissä avoimen lähdekoodien malleissa. Esimerkiksi suurin osa, 80% malleista ei ollut suoraan out of box niin sanotusti käytettävissä. Suurin osa näistä oli sellaista korttitalon kasaamista väärinpäin, että ensin kun kasasi sen AI-mallin toimimaan, niin sitten alettiin purkamaan, että mitäs yhteensopivuusongelmia näiden pakettien väleillä on. Ja moni näistä paketeista oli poistunut, että niitä ei enää tueta esimerkiksi tiettyjä versioita, tai että esimerkiksi Python ei enää tue tietynlaista versiota, joka johti siihen, että se oli aikamoista hämähäkin seittiä kasata sellainen paketti, joka ei edes suostui aukeamaan. Plus tässä tutkimuksen loppumetreillä yksi hyvin tällainen lupaava AI-malli, mitä olin koeajellut, niin ihan loppuraporttia kirjoiteltaessa menin sinne datasivulle katsomaan, että mitäs tästä nyt olikaan tätä raakaa dataa tarjolla, niin nettisivu tarjosi 404, eli ei löydy. Eli se oli poistunut täältä avoimen lähdekoodin kirjastosta. En ole nyt seurannut, onko käynyt niin, että joku on ostanut sen omaan käyttöönsä, vai onko tämä projekti täysin haudattu. Toisena haasteena oli laatu, ja tuo epäjohdonmukaisuus niin kuin näkyy noista 3D-hirviöistä, mitkä tämä tekstistä 3D:hen tuotti.
niin laatu heitteli todella paljon mallista riippuen. Osa teki todella tarkasti samalla kaavalla, samalla laadulla, mutta se oli todella arpapeliä että välillä, että minkälaista 3D-tuotosta sieltä tuli pihalla. Ja toisekseen, niin kuin mainitsin tuossa, tämä laskentateho vaatimukset, varsinkin tällaisessa tekstistä 3D:hen on aika hurjia vielä tällä hetkellä. Ja varsinkin kun puhutaan tuosta, että pitäisi ajon aikana niin kuin kesken pelin ruveta generoimaan, kuvitellaan vaikka kokonaista asuntoa, jossa on keittiöt ja makuuhuoneet, niin tällä hetkellä nämä vaatii sen verran paljon laskentatehoa, että tuskin tällaiselle normaalin kuluttajan resursseilla pystyisi moisia tuottamaan. Joo, mulla ei ole sen enempää. Kiitos paljon, Juha-Matti. Jos ei muita mietteitä tule, niin esitysten osalta tällä kertaa homma oli tässä. Eli suuret kiitokset kaikille meidän puhujille. Ja kiitos yleisölle myös mukana olemisesta ja kuuntelemisesta. Ehkä se loppukaneetti, mihin tässä päätetään, niin on se, että projektia on vielä paljon jäljellä, ja jos aiheet kiinnostaa, niin käykää ihmeessä meidän verkkosivuilla ja seuratkaa meitä LinkedInistä. Verkkosivuilta kannattaa tilata meidän uutiskirje. Erilaisia tapahtumia projektin piirissä järjestetään aika paljon. Korkeakoulut pitää tämmöisiä Tech Boost-päiviä muun muassa, ja varmaan just erinäisiä webinaaritapahtumia tullaan pitämään. Itse asiassa ensi kuussa taisi olla vähän seuraavaa tapahtumaa. Oliko Jyrkillä siihen tarkempaa kommentoitavaa? 10. joulukuuta niin pidetään tuosta meidän Tech Boost-palvelukatalogista, eli ajatuksena vähän niin kuin kerätä yhteen, minkälaisia niin kuin palveluita nämä Tech Boost-toimijat voi tässä hankkeen aikana, eli ensi vuoden aikana vielä tarjota, hakemusideoita, rahoituksen hakemisen tukemista ja tämän tyyppisiä juttuja, niin niistä jutellaan tuossa sitten 10. päivä joulukuuta. Laitoin tuossa just linkin sinne nettisivulle, mihin noita on kerätty näitä meidän tulevia juttuja, niin sieltä löydätte ilmoittautumislinkit ja muut. Samanlaisena nettitapahtuna vedetään sekin. Joo, kiitos. Hyviä täsmennyksiä. Ja pelkän seurannan tasolle ei kannata jäädä, jos aiheet kiinnostaa tai tämän tyylinen tekeminen kiinnostaa, niin olkaa myös rohkeasti yhteydessä mihin tahansa osallistuvista korkeakouluista. Tuosta löytyy projektipäälliköiden yhteystietoja. Mielellään mietitään, jos jonkinnäköistä erilaista projektia, oli se sitten just tähän Tech Boostiin liittyvää tai sitten jotain enemmän tulevaisuudessa tehtäviä kehitysprojekteja. Yritysyhteistyö kuitenkin meillä kaikilla korkeakouluilla on hyvinkin isossa roolissa. Mutta joo, minun puolestani ei muuta, ellei herännyt vielä kommentteja tai muilla projektipäälliköillä ollut jotain lisättävää, niin minun puolestani kiitos kaikille puhujille ja osallistujille, ja palataan Tech Boostin merkeissä muissa tapahtumissa.